Monta. Jep. Hienoa. 2/3. Viimeksi oli 2/50. Ja taputa paljon ja anna sen mennä suoraan. Hyvä. Musta tuntuu, että ei ole välttämättä siitä, että millainen asennos se ehkä on. Vaan siinä, että se oikein laukkaa sen, sen paljon on vaikeampaa, että se ei vaan niinku... Se yrittää vältellä joutumassa siihen oikeaan laukkaan, mutta sitten monesti nuorten hevosten kanssa se on vaan siitäkin, että ne on semmoisessa asennossa, etteikö ne pystyisi nostamaan.